Tadaa! Mä hommasin mun niskahiki pyörään tämmösen etutarakan ja lähden kokoamaan sitä. Mut tän viikon videossa ei oo kyse siitä, vaan mulla on ilo ja kunnia kutsua vieraaksi Timo Furuholm, eli FC Interin ja myöskin Suomen maajoukkue, eli jalkapalloilija huuhkajista, kertomassa, minkälainen on hänen tapa pyöräillä, minkälainen suhtautuminen pyöräilyyn ja kertoo myöskin vähän omasta kalustostaan ja myöskin tulevaisuuden pyöräilyhaaveista ja vähän ylipäätään siitä, että minkälaista elämä saattaisi olla sitten pelivuosien jälkeen. Mutta mä kutsun Timon studioon ja samalla kokoan tämän Basil etukorin tuohon mun pyörään kiinni ja kerron tässä vähän välissä, että miten se etenee sitten. Muistakaa myöskin laittaa tämä kanava tilaukseen ja mulla on myöskin tuossa alhaalla linkki meikäläisen teepaitakauppaa. Saatte ostettua sieltä. Puhutaan pyöräilystä swagia myöskin. Mutta ei muuta kuin tervetuloa Timo studioon ja kattokaa vaan eteenpäin, sieltä tulee mielenkiintoisia juttuja. Hei, tervetuloa Timo Furuholm tänne puhutaan pyöräilystä vieraaksi. Syy, miksi mä halusin sut kutsua, sä oot aina välillä niin kun orastavasti näyttänyt pyöräilevää persoonasta tuolla Twitterin puolella. On aina välillä huomannut sen ja itsekin lajivaihtajana niin kiinnostaa tämmöinen sun suhde pyöräilyyn ja vähän, että miten sä oot sen lajin löytänyt ja ehkä myöskin se, että miten se tukee sun nykyistä tekemistä ja vähän, että miten sä siihen pyöräilyyn ylipäätään suhtaudut. Mutta kerros vähän ehkä alkuun itsestäsi ihan omin sanoin, että ainakin niin kuin jalkapalloileva kansahan nyt sut tuntee vaikka kuinka hyvin, mutta niin kun, jos tämmöiselle niin kun pyöräilyä seuraaville ihmisille kertoisit vähän tarkemmin, että minkälainen mies on kyseessä? No joo, siis tosissaan Timo Furuholm nimi ja Porissa syntynyt 33-vuotias ammattijalkapalloilija. Et siinä tuli kahden pienen lapsen isä myös ja ehkä just se, että jalkapallo on niin kun näytellyt sitä pääosaa ja se on se, että jos joku mut tuntee, niin yleensä se on sitten sen jalkapallon kautta, että mä oon turkulaistunut ja tehnyt Suomen puolen urani täällä Turussa FC Interissä ja pelasin myös 5 vuotta Saksassa ja toi kahdessa eri joukkueessa Fortuna Düsseldorfissa ja Halleser FC:ssä ja myös ollut etuoikeutettu siinä mielessä, että päässyt edustamaan Suomen A-maajoukkuetta, että se on varmaan yksi semmoinen mainitsemisen arvoinen saavutus. Kyllä. Tämähän onkin mielenkiintoista. Tuossa on nyt edessä pikalinkku. Mä en ole ihan varma, että riittääkö siinä kierteet tuon etukorin saamisen tuohon paikalleen, mutta mä vähän selvittelen tuosta pyörästä, että mitä tarvitaan siihen, että saadaan toi etukori kiinni. Asia, mitä mä vihaan eniten. Täällä on tällainen muovipussin sisällä oleva manuaali, josta pitäisi saada selville, että miten toi uppoo tuohon mun pyörään, mutta eiköhän se auta muuta kuin avata se tosta noin ja laittaa asia selvitykseen. Pyöräilyn lisäksi niin toinen selkeästi iso intohimo on jalkapallon puolella, niin esimerkiksi Football Managerissa on valinnut sut monta kertaa target maniksi mun joukkueeseen. Siinä musta tulee aina parempi kuin sit oikeaan porassa. Kyllä. Joo, me ollaan varmaan vähän niin kuin tietyllä tavalla mitoltamme aika lailla samanlaisia. Mä näkisin, että vähän niin kuin mulla on samat ominaisuudet, mutta puuttuu vaan se tatsi, että sekä päästä että jaloista. No ei se mullakaan aina mikään silkkinen. No voi luvata, että aika kaukana varmaan omista tatseista, ei sitä muuten varmaan pyöräilyparissa viettäisi niin paljon aikaa. Mutta hei, tämä ei ole kuitenkaan, puhutaan jalkapallosta, vaan puhutaan pyöräilystä. Ja mä halusin kysyä sinulta vähän, että
niin kuin tarina menee monesti sillä tavalla, että lapsena pyöräillään ja sitten jossain vaiheessa, kun tulee mopot ja autot kuvioihin, niin se jää pois ja osalla se tulee joskus takaisin ja osalla ei, mutta miten se sulla on sun pyöräilevä tarina sitten? No sä laitoit sen hyvin vauhtiin siinä, että mä oon aina lapsena pyöräillyt, aina. Mä ehkä just ei asuttu missään keskustassa Porissa aikoinaan, niin sitten oli niinku kätevää ja kohtalaisen turvallista liikkua pyörällä paikasta toiseen. Ja oikeastaan sitä niinku jatkui siihen asti, mua eikin mopot kiinnostanut, mutta sitten tuli se 18 vuotta mittariin ja sai ajokortin. Ja se oli semmoinen hetki vähän, kun piti kaikki 500 metrin matkatkin kulkea autolla. Ja siinä oli semmoinen pieni pätkä sitten, että ehkä pyöräily oli vähän, ei ollut enää niin coolia. Ja autolla oli siistimpi mennä paikasta toiseen. Mutta tosissaan sitten jotenkin se ehkä se on se syvin olemus on sitten kuitenkin se pyöräilijä eikä autoilija, niin muutama vuoden jakso autolla ajella sinne tänne ja sitten siirryin takaisin pyöräilyn pariin. Hirveän määrä kaikki prikkoja ja ruuveja. Ohjeet löytyy täältä. Tulee vähän Ikea PTSD näitä lukiessa, mutta eiköhän tämä tästä selviä. Sitten ehkä just tämmöinen niinku uusi kulma siihen pyöräilyyn tuli, kun Friendin kilpapyörää testaili. Sillä oli joku semmoinen teräs kilpapyörä ja sitä vähän testailin ja sitten mä tajusin, että jumalauta, että niissä on niinku, että pyörää voi päästä näinkin, että siitä lähti sitten niinku varmaan se semmoinen, että sitten mä hankin itselleni Olmo jonkun tämmöiseen retrokilppuriin ja sitten siitä mä niinku lähdin rakentamaan sitä mun niinku pyöräilyfiilistä ja se on nyt oikeastaan jatkunut tähän päivään. Et tietysti Saksassa nyt oli omat haasteensa niinku pyöräillä ja se ammatti oli siellä rankka ja raaka siellä, niin sielläkin tuli sitä auton liikuttua enemmän. Elikkä meni tuosta pikalinkun läpi kyllä toi alumiininen setti, mutta sitten täältähän puuttuu semmoinen ruuvi tuosta, joka meni tuohon kaulaputkeen. Mutta kyllä mä tuohon jotain keksin, jos ei muuta, niin heitetään vaikka jotain nippusidettä siihen väliin. Ärsyttävää vaan, kun noi vaihdejohdot on tuossa tolleen vähän tiellä. Mut, joo, kyllä mä jotain tuohon keksin vielä. Eli siellä oli Düsseldorfissa ja näissä, niin oli sit huonompi liikkuu sit pyörällä vai? Joo, siis mulla ei ollut Düsseldorfissa aluksi edes pyörää ja kyllä mä niinku päätin siinä alkuun heti, että tietysti nyt satsaan, että mä menisin kakkos-Bundesliigaan ja me taisteltiin noususta Bundesliigaan silloin, niin sitten olisi ollut jotenkin vähän itsekästä alkaa heti katsoa Googlesta, että mistä menee hyvät pillarointireissut ja mulla oli niinku fokus siinä asiassa, että se jäi, mutta mä hankeisin sitten tämän jonkun, kävin marketista hakemaan jonkun kupehybridin ja kyllä mä siellä suhailin siellä ja sitten myöhemmin siellä hallessa. Joo, missäs päin muuten Halle on mulla? Se on 1,5 tuntia Berliinistä alaspäin. Okei, joo, se on aika idässä sitten. Joo, Itä-Saksa on aika monen klassinen idän mesta monella tapaa. Just näin. Mutta siellä pääsin sitten ajelemaan maantien pyörälläkin sitten. Joo, sit siellä mä taisin hankkia semmoisen Pinarello retrokilppurin kanssa käyttöön, että mulla oli niinku kaksi fillaria siellä, mutta se ei kyllä ollut mikään pyöräilykaupunki, että sitten nämä 70 keskustas ja ei ollut ehkä niinku pyöräilijän turvallisuutta ajateltu aina, niin siinä oli omat haasteensa kyllä siinä. Ai niin, täällä oli tämmöinen vahvike, alumiininen vahvike, mikä pitäisi saada tuonne ruuvata tuo käsijarru tuosta auki ja heittää tää tuonne väliin, jonka päälle sitten tuon korin saa sitten lepäämään. Mutta mullahan ei ollut siihen
jakariin nyt tässä saatavilla, niin pitää mennä tuonne ylös hakemaan vähän työkaluja, niin saadaan toi kori tuohon paikoille. Sitten sä oot tullut noin 5 vuotta sitten takaisin Suomeen, 2016. Joo, ja... no, niin 2017 mä olin käytännössä tulin niin takaisin Suomeen. Joo, joo just no. Näin. Eli no, viitisen vuotta sitten, tai neljä vuotta. Nyt alkaa niin viides kausi sen jälkeen, kun mä tulin takaisin. Joo. Just näin, joo. Niin sä tulit sieltä takaisin ja Turku valikoitu takaisin niin kuin kotipaikaksi. Sä olit sitä ennen, sulla oli aika pitkä kausi, kun sä olit turkulainen, eikö vaan? Joo, mulla on niin kuin, nyt jos pelaan tämän, niin mulla on sitten, mä menin nuoren poikan muutin, mä asuin 6 vuotta Saksaan lähtöä Turussa, ja nyt mä oon sitten niin kuin back, eli sitten tää on niin kuin tavallaan, onko tämä mun 11. kausi Interissä? Just näin, kyllä. No. Onko sulla sitten niin kuin käytännössä, sitten kun sä oot Hallesta tullut takaisin, niin kasvanut tämä pyöräilyn määrä sitten vai minkälainen sun tämänhetkinen niin kuin pyöräilymäärät on per kuukausi tai vuosi tai miten sitä nyt haluaa mitata sitten? No niin, no, mä mittaan sitä ehkä aina silleen, että mä niin kuin pyöräilen päivittäin. Et siis se on se mun, niinku, en mä nyt ehkä mitään ylimääräistä niin kauheasti, mutta et työmatkat ja näin sitten, että jos johonkin menee yksin, niin tietysti kesällä nyt lapsetkin, nekin tikkaa pyöräillä, niin niiden kanssa voi mennä, mutta et se on niinku ehkä semmoinen periaate mulle, että jos ei nyt tuolta ylhäältä saada jotain kodin koneita, niin kyllä mä niin fillarin lähden treeneihin. Mä en, niin kuin, autolla ajaminen on ehkä yksi semmoinen, mitä mä yritän vältellä. Mä siellä jotenkin ahdistuu. Nää aina näissä vanhoissa pyörissä tosi jänniä, kun täälläkin on tämmönen aika erikoisen näköinen ruuvi, millä tää koko jarrusysteemi on tänne kiinnitettynä. Nämä on aina vähän tämmöisiä viritelmän näköisiä, mutta se mikä tässä on ainakin positiivista, niin jos tänne haluaa jotain tämmöisiä tarakoita ja muita kiinnitellä, niin täällä näkyy tämmöinen selkeä kohta sille ainakin. Se on positiivista, että jos mä lähtisin tuohon mun modernimpaan maantiepyörään tämmöistä asentelee, niin eipä siitä varmaan kauheasti mitään tulisi. Nyt on jarrot irti. No niin, ruuvi tippui johonkin. Mut sitten tästä vaan tää tonne kiinni ja sitten asennellaan se paikalleen. Tässä pitkä matka sulla on suunnilleen Interin treeneihin. Kuinka paljon sulla menee tulee matkaa. Ei tästä ajakko ehkä, menisikö tästä 6 kilsaa sinne? Okei, joo, 20 kilsaa tulee. Niin, nopea rypistys se on kuitenkin, että ei se joo. Ei ole niin paha. Just näin. Millaisella kalustolla sä nykyään sit ajat, mitä sulla on käytössä? No mä ostin 2 vuotta sitten siis käytettynä semmoisen Giantin DeFi jonkun alumiinin fillarin, ja tämä kilpapyörän se on varmaan, voisiko se olla kuin 5 vuotta vanha. Ja sitten siitä asti mä ostin sen tavallaan, se piti olla se ensimmäinen askel, mutta sitten mä oon niinku todennut sen, että kun ei mulla ole oikeasti aikaa, niin olisi se nyt kiva, että se on joku Pinarella dogma, mutta sitten se vaan oli se seinällä roikkuus, että sekin on semmoinen herkku, minkä mä oon säästänyt sinne sitten, kun pelit loppuu, niin voi ehkä sit satsata siihen kilpapyörään ja pitää siitä vähän parempaa huolta. Et toi Giantti nyt menee niinku sellaiseen, että jos mä heitän jonkun lenkin, niin mä käytän sitä, mutta mä menen sillä myös paljon töihin. Ja sit mulla on semmoinen pelako, mikä se oli, semmoinen Carhartt, semmoinen vihreä, yksi vaihteinen. Se on mun kruisailupyörä ehkä enemmän, että nyt mä oon sitä talvea käyttänyt, se on yksi vaihteinen, että siinä on vähän haasteita sitten niinku, tulee jotain loskaa, mutta mulla on ollut siinä nyt esimerkiksi nastat kiinni, niin sillä pääsee ihan hyvin, vaikka on jäätä ja näin, ei ole tullut
kaaduttua vielä kertaakaan. Ja sitten mulla on edelleen tallessa se Pinarello retrokilppuri, mutta se on vähän nyt unohtanut tuon varastoon, kun siihen pitäisi vähän tehdä korjaushommia, ei kuulu mun vahvoihin puoliin. Tykkään kyllä pyöräillä ja kyllä mä tykkään yrittää kaikkia, mutta sitten loppujen lopuksi mä kiikutan aina tutulla fillarikorjaajan ne pyörät, kun mä oon sekoittanut ne vaihteet sun muu. Joo, mä oon kanssa itse huomannut, että mulla kesti ihan älyttömän kauan, vaikka kun takavaihtaja säätäminen on semmoinen, että vaikka sitä katsoo mitä videoita jostain YouTubesta, niin lopputulos on yleensä se, että se vie kuitenkin korjaajalle. Ja... Joo, ei niissä ole ikinä otettu kaikkea huomioon. ei todellakaan. Jotenkin tuntuu, että siinä menee mulla ainakin jotenkin oikein ja vasen sekaisin, tai joku myötäpäivä ja vastapäivä, ja jotenkin sit ne on vaan ihan sekaisin, ja viedään vaan se koko hässäkkä sitten sinne, että teet tolle jotain. Kyllä, kyllä. Joo. Mutta sulla oli siis se Pinarello ja Olmo oli tämmöisiä niin kuin retropyöriä. Onko sulla ollut semmoinen niin kuin, tämmöinen retropyöriin kohdistunut ihastus sitten jossain vaiheessa vai miten ne on sitten silloin aikoina valikoituna? No siis joo, ehkä siinä on just ollut tämmöinen jonkun sortin visuaalinen puoli vähän, niin kuin, että sitten jossain vaiheessa mä tajusin sen, että miksi mä nyt ostan niin kuin vaikka vähän uudempaa, että se varmaan oikeasti on vielä vähän niin kuin parempi pyörä, että tietysti niissä aina sitten skrakaa just vähän vaihteet, että tietysti riippuu, että mitä palikkaa, että onko ne tosi vanhoja ja näin, mutta et se oli vaan mulle ehkä semmoinen just, että mä en suhtautunut siihen pyöräilyyn just niinkään missään lenkkeilymielessä tai mitään, että toi Giantti nyt oli eka sitten semmoinen, kun mä ajattelin, että siinä nyt voi ajaa jonkun 60-70 kilsaa joskus, jos on aikaa, niin se oli niin kuin käytännössä sen hankinnan takana. Että kyllä mä edelleen voisin niitä retroilla ajalta treeniä, mutta kyllä se on jo parempi pyörä se Giantti. Kyllä. Miten sä sanoit, että sulla tulee paljon tätä niin kuin työmatkapyöräilyä. Oletko sä koskaan käyttänyt sitä vähän niin kuin treenien ohessa vähän niin kuin tehnyt pidempää lenkkiä ja näin poispäin. Näetkö sä, että huippu-urheilijalle tekisi hyvää, että on tuommoista niin kuin vaikka PK-treeniä siihen päälle vai meneekö se periaatteessa kaikki, tuleeko kaikki tarvittava liikunta siinä treenien ohessa sitten kuitenkin? No joo, ei nyt varmaan semmoista ihan kauheat tarvet niin kuin ylimääräisellä ole, mutta et kyllä mä siis palauttavia treenejä esimerkiksi, mullahan polvet aika huonossa kunnossa, että mulla on oikea polvikin leikattu moneen kertaan, niin kyllä mä niinku vältän iskutusta sit pelien jälkeen ja sun muuta, että jos on vaan vaikka semmoinen, että jostain syystä on pelin jälkeen heti vapaa, niin kyllä mä ihan mielelläni lähden fillariin, että siinä se on mun mielestä ihan loistava. Ja sitten tuossa korona-aikaa, kun meiltäkin lyötiin, oliko me 1,5 kuukautta, kun ei ollut treenejä, ei kokoontumista, niin sitten mä kävin niinku heittää säännöllisesti, että mulla oli niinku joka toinen, että juoksu ja sitten seuraava oli niinku fillaritreeni. Et en mä sitä ole vielä oppinut oikeastaan, että mennään semmoista tasasta vauhtia pitkään, että se on niin. 50 täysin ja sitten katsotaan, että miltä tuntuu. Et se on semmoista, mitä niinku tosi pitkä lenkki on ikinä ja se on tietysti meidänkin ammatissa vielä, että meillä on kausi kesällä, kun on parhaat fillarointi ja sitten meillä on lomaa niin joulukuussa, niin sekin nyt vähän niin estää sen, että pystyisi niin hyppää siihen täysillä. Et kyllä mä vähän kateellisen katsellut, kun tuossa on muutama frendi, jotka on lopettanut fudikseen ja ne käy heittelemään vähän pidempää lenkkiä ja suunnittelee jotain reissuja, niin kyllä se vähän niin kuin, kyllä se koko ajan siintää mielessä, että se on sitten mahdollista kohta, kun nämä pelit on ohi. Siinä se nyt on. Elikkä tuonne etujarrun taakse asennettiin tämä systeemi. Nyt tuonne vielä ruuvit kiinni ja mulla pyörästäminen kunnon etutarakka. Siistiä. Sä siellä Turuspäin ajat, niin mitkä on käytännössä semmoisia sun lempireittejä tai seutuja siellä päin ajella? No siis ihan kruisailu mielessä, niin tietysti nyt
tykkään niin kuin ajella siitä jokirantaa pitkin, jos se ei ole mihinkään kiire. Et siinä on niin kuin kesäsi varsinkin, se on vähän ehkä vaarallinen. Turussahan nyt on se tilanne, että jos paljon tehdä sellaisia ratkaisuja näiden pyörätieverkoston ja jalankulkijoiden niin kuin välillä se harmonia on vähän huono, koska ne on niin kuin rinta rinnan ja ne menee niin kuin sekaisin ja sitten autotiellä ei kuule paljon. Mutta siitä huolimatta, niin siinä on, jos just ajelee hiljaa, niin se on niin kuin hyvä fiiliksen meistä ajella siinä jokiranta pitkin. Siellä on iloisia ihmisiä yleensä kesällä. Ja sitten tietysti, jos mä nyt lenkkiä ajellut, niin mä oon niin kuin tästä lähtenyt Naantalin suuntaan. Sieltä sitten pystyy niin kuin takaa jatkaa sitä lenkkiä, jos haluaa heittää vähän pidemmän, niin pääsee sieltä sitten, mitä siellä on kaikkea merimaskua sun muuta. Ja kesällä tulee Ruissaloa aika usein pyöräytyy, että siinä on keskustasta joku, mitä siinä on, 8-10 kilsaa, niin ja. No ihan semmoinen hyvä, mutta tosissaan joo, kyllä niin Turussa on paljon parannettavaa niin pyöräilyn mielessä, että kauhean potentiaali opiskelijakaupunki, mutta tuntuu, että on vähän retuperällä pyörätiet sun muut. Joo, mä oon niitä Vaasasta kotoisin ja siellä on myös huomannut vähän samaa, että niin kuin taitaa olla opiskelijoiden määrä on niin kuin väkilukuun näiden kaikista suurin ja tuntuu, että se pyöräily on vähän silleen, että se tapahtuu niin kuin aivan täysin autoilun ehdolla siellä. Ja mä ymmärrän sen just esitysti itse, kun vaikka mikä supernopea, mutta on sen verran jalkaa, että pärjää vielä liikenteen seassa, mutta sitten on paljon just, ketkä ajelee jollain mummopyörillä sun muilla, niin se varmaan asettaa niinku haasteita. Ja sitten tietysti joillekin ne ekat fiilikset, kun sä menet eka kerran pyöräilemään, että jos se kokemus on ihan kammottava, niin kyllä sitten alat harkitsee joukkoliikennettä tai yksityisautoilua. Niinpä. Joo, se on ihan hyvä pointti, että vaikka niinku meilläkin on jalkaa suunnilleen pysyä siinä 30 vauhdissa vaikka, niin se, että sitten jos on ihmisiä, jotka vaikka saa sen ensimmäisen tatsin jollain kaupunkipyörällä tai muulla, niin se, että jos se on sitten semmoista, että porukka suhaa ja sitten menee pyörätiet hukkaan ja tuolla tavalla, niin ei se mitään herkkuu sitten ole. Joo, ei. Ja sitten jos semmoinen selkeys puuttuu siitä, että mistä nyt saa ja pitää, että se on vähän jo. Siinä on hyvä. Kyllä. Kehityksen kohde. Voisiko se olla semmoista, sit kun peliurat jossain vaiheessa päättyy, jotain semmoista, mihin voisi itse sitten laittaa paukkuja tai auttaa porukkaa vähän tsemppaamaan vai mitä sä itse oot sitä? Mä voin tähän sanoa vaan, että ei tiedä ikinä mitä tapahtuu, että se on näin, mutta et kyllä siinä on niinku semmoinen, tavallaan just sitä voisi tuoda esiin sitä ihmisille, mä löydän nyt sitä oikeat sanaa, mutta et tuota se siis sitä, että se pyöräily ei ole niin hankalaa ja sitä pystyy tekemään ympäri vuoden. Tietysti nyt, jos nyt ihan kauheat lumimyrskyys ja muita tulee, niin se tietysti asettaa haasteet, mutta monest näkee sen, että ne ei niinku, se nähdään niin jotenkin hankalana ja niin. Siihen varmaan just vaikuttaa tämmöinen, jos se keskusta-alue on kaupunkisuunnittelu ollut vähän sellaista, että siinä ei ole pyöräilijä otettu huomioon, niin kyllä mä niinku ymmärrän sen puolen, mutta kyllä. Siinä olisi semmoinen tulevaisuuden niinku mahdollisuus, kun katsoo nyt, että vähän maapallotila on haastava, niin se on aika päästötöntä liikkumista kuitenkin. Kyllä. Siinä suuntaan olisi kiva kannustaa ihmisiä. Kyllä. Onko muuten, mä oon aina miettinyt sitä vähän niin kuin pyöräileviä jalkapalloilijoita. Mä tiedän, että Ben Foster esimerkiksi Watfordista on niin kuin pyöräilevä jalkapalloilija, mutta onko Suomessa muita sun lisäksi, joita tulee mieleen, jotka niin kuin on aktiivista uraa tekee ja pyöräilee esimerkiksi treeneihin tai sitten ihan lenkkiäkin vai onko se kuinka yleistä? No siis totta kai monet meidänkin joukkoissa käyttää kyllä pyörää. Kyllä ne mua aina pilkkaa siitä, että kun se pyöräily on mun semmoinen uskonto välillä, että vähän, mutta ei ehkä sellaisia tule nyt nopeasti mieleen, just joka sitä tavallaan vähän hypettäisi sitä pyöräilyä. Niin. Voi niitä olla ja pahoittelut, jos joku ilmiselvä nimi näe nyt niin kuin sanomatta, mutta ei mun nyt tule mieleen, mutta kyllä mä sen mä tiedän, että fudarit siis pyöräilee paljon niin kuin ihan tämmöistä. Kyllä.
liikkumista töihin ja takaisin. Joo. Mä oon ymmärtänyt, että lätkän puolella se on yleisempää, mutta siinä on varmaan just se, että kun futiskausi on kesällä ja lätkäkausi talvella, niin se on hyvää semmoista kesätreeniä sitten. Ja varmaan myöskin se, että semmoista niinku iskutuksetonta PK-tekemistä, niin varmaan tukee aika hyvin sitten sitä niinku kesäkauden tekemistä sitten. Kyllä. Mutta miten sä mainitsit siitä Pinarellasta, Dogmasta ja näin poispäin, että et miten sä itse näkisit, että sit kun peliura loppuu ja jää ne kesät niin kun, vähän niin kuin vapaaherran elämiseen, niin minkälaisia niin kun haaveita tai suunnitelmia sulla olisi niin kun toteuttaa pyöräilysuhteen siinä vaiheessa, kun aika antaa myötä? No, en mä tiedä, siis ehkä nyt lähinnä tulee just mieleen semmoiset pidemmät lenkit, että niitä semmoisia voi suunnitella ja vähän ehkä mittailla, että minkälaisen rasituksen ja mihin semmoiseen lenkin aikana pystyy ja sun muu. Mutta sitten toinen, mikä on niin semmoinen pyöräreissut on ehkä just, että olisi kiva lähteä just halkoa tätäkin maata tuon ylöspäin, että kyllä siinä aika paljon on semmoista maata, mitä ei ole nähnyt fillariselässä se on niinku mahdollista samaan kuin polkee, niin vähän katsel ympärilleen, niin kyllä mua niinku se toi on ehkä se suurin, että voisi just friendien kanssa sit suunnitella jonkun vaikka yhden reissun kesältä siitä eteenpäin sitten ja sit toteutettaisiin se, niin se on ehkä se suurin haave, mutta kyllä sitten jalkapallon jälkeen niin voisin kuvitella, että aika vähän tulee juostua ja sitten lenkit tulee sitten vedettyä fillarilla. Sitä en osaa sanoa, että kuin syväksi se harrastaminen menee, että tuleeko musta semmoinen vattimies, joka toi mittailee ja haluaa kehittyä kauheasti, vai tuleeko musta vaan semmoinen fiilis pohjalta pitkää lenkkiä polkeva. Niinpä. Nautinto pyöräilijä, että en osaa ottaa siihen vielä kantaa. No niin, kyllä, ja eikä kannata varmaan niinku liikaa lupaillakaan. Joo, ei se ole sitten noloa, kun jää tekemättä. Niin, just näin. Joo, mä itse olen tykännyt ihan hirveästi. Mä oon ajanut Turusta Helsinkiin ja Tampereelta Helsinkiin tämmöisiä niinku intercity-pyöräreissuja, niinku, että yhtenä päivänä ajanut sen niin kuin kaupungista kaupunkiin, niin ne on jotenkin tosi siistiä kyllä, kun saa sen hyvän flown päälle, ja tuli viimeksi vaikka jossain Suomusjärven kohdalla semmoinen noutaja, että tuntui, että tässä ei enää mitään järkeä, miksi mä tähän on lähtenyt, ja sitten kun vaan niin väkisi vaan päänsi sitä kampeen ja pääsi maaliin asti, niin tuli jotenkin niin semmoinen, ei ollut hauska siinä samana päivänä vielä, ei tullut niinku niitä hyviä fiiliksiä, mutta sanotaanko, että sitten niinku 2-3 päivää sen jälkeen niin alkoi pikkuhiljaa niinku tulee sellainen, että vitsi, että onneksi sai tämän tehtyä. No, suosittelen niin kyllä kokeilemaan sellaisia. No niin se usein on, joo. Ja se ehkä just se kanssa siinä kiehtoo, että mä nyt olen semmoinen ammattipyöräilyseuraaja ollut niinku melkein no, länsistä asti niinku katsonut Eurosporttia ja ottanut siitä fiilistä, niin se on sitten se toinen puoli, mikä mua siinä kiihtoo, on se itsensä semmoinen totaalinen kiduttaminen myös, että se kiipee. Siinä on muuten yksi, mitä mä mietin jo aikaisempaa, oli kyllä, että se olisi kyllä joku tommoinen Keski-Euroopan reissu, olisi siisti käydä vähän kokeilemaan niitä samoin mäkiä siellä, mitä pojat on polkenut televisiossa, ja sitten vaan todetaan, että se on aika rankkaa touhua. Joo, kyllä. Kannattaa joskus koittaa vaikka lataa toi Swift, jos on semmoinen treeneri pyörää laittaa, niin se pystyy vaikka ton Alpduesin nousun. Ja niin se siitä saa aika hyvän semirealistisen kuvan, että millaisia ne nousuja ne on, että pystyy jo ihan kotisohvalta koittaa, mutta kyllä siinä saa niinku, 1,5 tuntia rehkiä pyörän päällä. Uskon. Joo. Mut hei, musta oli oikein kiva jutella ja kuulla sun ajatuksia tämän lajin parissa. Ja toivotaan tosiaan vielä, että saat pelata jalkapalloa täsmälleen niin kauan, kun se susta tuntuu hyvältä. Ja sen jälkeen päästä
pyöräilemään ja tekee sun seuraavia juttuja sitten, mutta kiitos kun olit vieraana ja toivotaan, että nähdään joskus lenkkipolulla myöskin. No niin, toivotaan, se olisi siistiä. Yes. Tehdään näin. Yes. Kiitti paljon, moi moi. Moi moi. No niin, siinä on valmis. Valmis kuormajuhta tulevia seikkailuja varten. Mä oon ihan tyytyväinen, miltä toi etukori tuossa näyttää. Siinä on tosiaan vielä tommonen piuha kiinni, niin saa silläkin tätä sidottua kamaa kiinni. Mä oon sen lisäksi ostanut siihen vielä irtonauhoja, millä sen saa sidottua tiukalle. Toivottavasti tuohon mahtuisi vaikka telttaa ja muuta, niin pääsisi aika kivasti reissuille sen kanssa. Mut hei, kiitos Timo Furuholm. Oli oikein kiva jutella sun kanssa. Ja tosiaan kiitos, kun oot itse seurannut tätä videota tänne asti. Tarkoittaa sitä, että keskustelu on luultavasti aika antoisaa. Jos haluat tukea kanavaa, laita kanava tilaukseen ja myöskin mene tuosta descriptionista alhaalta pääset Spreadshirtin liikkeeseen, jonka kaikki tulot menee sitten lyhentämättömänä kanavan kehittämiseen. Mutta ei muuta kuin ensi viikkoa. Moikka!